Morjesta! Jaaha, jos menis käymään pellolla vähän piippailemassa. Nyt ei ole mitään timanttisia paikkoja tiedossa, mutta voi olla, että käyn semmoisella pellolla, missä on jo aikaisemmin käynyt vähän pyörähtämässä, katsomassa, löytyykö sieltä yhtään mitään enää viime vuosien jälkeen. Onko jäänyt mitään nameja peltoon, ja sitten on yksi semmoinen pelto, missä en ole käynyt aikaisemmin, mutta se ei ole mun tietääkseni mikään kauhean vanha pelto, että katsotaan, että löytyykö sieltä mitään. Tai jotakin löytyy ihan varmasti, mutta löytyykö mitään mielenkiintoista, niin se on sitten taas eri juttu, että löytyykö kolikoita tai mitään muuta vastaavaa, niin en tiedä. Toivottavasti löytyisi. Yksi hopea oli siellä löytää, mutta saa nähdä, miten käy. Tuulee tosi paljon, että pahoittelut jo etukäteen, että jos videolta ei oikein saa puheesta selvää, niin se johtuu tuosta hirveästä kohinasta, mikä tuolla puhaltaa tuolla pihalla, mutta toivotaan, että se ei nyt haittaa ihan mahdottomasti. Jes. Ei mitään, kohta ollaan pellolla, niin lähdetään piippailemaan. Ensimmäinen kohtuun lupaava signaali. ID, mutta hiukan tämmönen pieni roso löytyy tosta äänestä, että saattaa olla viinapullon korkki tai joku muu vastaava. Tää antaa jo tupla piippi, eli on ilmeisesti aika pinnassa. Koittaas tuolla. Siellä näkyy. Kyllä se kolikko taitaa olla. On se kolikko. Aika kaameessa kunnossa vaan tämmöisessä savimaassa. Mutta vahva veikkaus menee sinne 1700-luvulle. Joo, siinä näkyy jo kruunukin ja näkyy itse asiassa vähän vuosilukuakin 1700. Ja yhden öören kolikko. Jes, jatketaan. Sitten oli seuraava ID. En ottanut videolle, kun oli vaan 60 ID. Ajattelin, ettei se mitään mielenkiintoista on, mutta olihan siellä. Eli tämmönen piipurassin pätkä. Mun mielestä niin nää menee piipurasseiksi, vaikka nää muistuttaa elämäänkin melkein kellon viisaria. Vähän paksumpi vaan. Hyvässä kunnossa, hieno patina. Harmi vaihtaan poikki. Mutta tosiaan piipurassi. En osaa ihan tarkkaan ajoittaa, menisikö 1700-1800-luvulle. Voi olla vanhempikin. Nätti esine. Jes, jatketaan. Nyt on aika hämäävä signaali. Ilmeisesti jotakin on tosi syvällä. Toisaalta ihan hyvän kuulonen, mutta sitten taas toisaalta kuuluu tuommoisia rautaääniä sun muita seasta, mutta kyllä nämä tämmöiset kaivaa täytyy, jos ei voi jättää maahan tämän tyyppisiä signaaleita. Ei vieläkään. Otetaan se pinpointerilla. Se harmittaa jo vähän liikaa, jos siellä on joku hieno esine ja lapiolla lyö sen rikki. Sitten ei ole hauskaa enää kellään. En ottanut sitä pientä dikkeriäkään taas mukaan. Ajattelin, että täällä pärjää kyllä ilmankin, mutta taashan se olisi ollut hyvä olla mukaan.
Hyvä olla mukana. Tuoko se on? Jep. Tai ei mitään hajua, että mikä se on, taikka mitä se on. Joku jööti. Eipä mitään. Viedään pois pellulta. Kuulostaa aika hyvälle signaalille. ID ei ole mikään mahdottoman korkea, mutta... Kuutta 70. Okei, nyt vähän muuttu. Nyt ei kuulosta enää yhtään niin hyvälle. Nyt taas kuulostaa hyvälle. Mitä ihmettä? Tosi erikoinen. Joo. Lyijykuula. Nää antaa välissä aika hämäriä signaaleita. Kato taas. Kuuluu tuplapiippiä 76 ID. Toi piippi kuulostaa siltä, että se on ihan pinnassa. Ja tossa näkyy joku. Tuossa. Onkohan tämä se esine? Taitaa olla kuparilangan pätkä. Jep, sehän se oli. Toivoin jo, että olisi ollut jotakin mielenkiintoisempaa, mutta... Mutta ei. No, kuparin kilohinta on nousussa, niin viedään kotiin. Nyt kuulostaa kyllä siltä, että nyt löytyy päivän toinen kolikko. Ysi neljä ID. Meinasin jo, että pitääkö perua sanansa, kun kuulosti toi reuna vähän tommoselta erikoiselta, mutta kyllä mä edelleen väitän, että no niin, siellä se pyörähtikin jo. Sieltä se pyörähtikin jo esiin. Samanlainen kolikko kuin tuo ensimmäinenkin löytö. Eli jälleen 1700-luvun ööre. Siellä näkyy kolme kruunua. Ja... En tiedä, vois... ei taida näkyä enää vuosiluku. On sen verran sileä kolikko. Ei ole maassa mennyt huonoksi, mutta on ollut sileä jo valmiiksi. Jes, jatketaan. Kerkesin kameran sammuttaa. Tuossa on... Äskeinen kolikkopaikka ja... Tää ei oo kyllä varmaankaan kolikko. Tai sitten tässä on kaksikin esiin, että... Vierekkäin. Kohta se selviää. Tai en tiedä selviääkö niin kohta, mutta olkaa kärsivällisiä. No niin. Siellä näkyy jo. Tuossa. Joku kolikko siellä on.
venäläinen raha, kopeekakolikko. Yksi kopeekka. Ei tainnut tulla hammasharjaa mukaan, mutta yksi kopeekka 1841. Siellä näkyy hallitsijan vaakuna tai symboli, mikä sitä nyt onkaan. Tämä on kohtuu hyvässä kunnossa kanssa tämä kolikko. Vähän siinä on tuommoista jotenkin sontaa päällä, mutta en tiedä millä tämän saisi puhdistettua niin, että siitä saisi näti. Voi olla tekemätön paikka. Eipä mitään. Jatketaan. Hyvä löytö. Taas on joku reilu 70 ihan pinnassa. Tuosta lapion kärjestä. Tuosta pitäisi jo jommasta kummasta paakusta löytyä. Vai löytyykö? Okei. Kunhan siinä on sitten kuitenkin kaksi esinettä. Mikä antoi mua tuplapiipit. Tuolla on ainakin toinen. Tai ainakin yksi. Voi olla taas kuparilankaakin, se antaa kyllä väliin kanssa tommosia ihmeellisyyksiä. Okei. Tämä menee aika pieneksi. Tässä pitäisi olla. Siellä on jotain, onko se? Joo, joku alumiiniroska. Hetken aikaa jo pelotti, että nyt löytyi hopea kolikko, mutta ei. Ei löytynyt. Ai että, taas kuulostaa hyvälle. Kasi, ysi, kasi, kasi, ID. Ei ihan tikkusuora viiva, mutta... Kyllä tää nyt pitäisi jotakin hyvää olla. No. Missä se on? Missä se on? Ei. Otetaan. Pinpointerilla. Mitä? Okei. Tuon 92 tikkusuora viiva. Tää hiukan hämää, kun joutuu kaivaa näin syvälle, että... Ei oo totta. Nyt tulee mieleen vaan joku isompi alumiinikappale taikka joku.
No niin, jännitys tiivistyy. Siellä, hei, kyllä se on kuulkaa kolikko. Antapa rajua signaalia syvältä. Kaameessa kunnossa, mutta sen verran uskallan sanoa, että 1600 lukulainen öörekolikko, mitä todennäköisimmin. Muotokieli viettää vähän siihen. Aika rupisessa kunnossa on kyllä valitettavasti. No, ei voi mitään. Jatketaan. Tässä oli mielenkiintoinen reilu 65 signaalia. Tuolla nyt näkyy jotain. Saattaa olla lyysnetin reuna. Onko se sormus? On. Joo, se on. Se on sormus. Kupari se on sormus. Melko yleinen löytö. Aika happamaan kuntoon mennyt sekin. Ei ole mitään. No ei ole mahdollista nähdäkään mitään kirjaimia tai kaiverruksia tuolta sisältä, mutta sormus joka tapauksessa. Jes, jatketaan. Nyt taas oikein vähän niinku... Mä ajattelin, että ööre haisee kyllä. Ysi kaksi idea. Aika tommonen hyvän kuuloinen signaali. Melkein väittäisin, että on kolikko. No syvällä on tämäkin. Vai enkö mä vaan enää osaa kaivaa? Niin, nyt kiljuu jossakin. Mutta missä? Huutakaa hepkon näkyy. Siellä. Siellähän se on. Ja jälleen kerran. Kolmas kolikko tänään jo. Samanlainen tälle päivää. Eli 1700-luvun öörekolikko. FRS-kirjaimet ylhäällä ja kruunut siinä. Vuosiluku olisi niiden alapuolella, mutta se ei valitettavasti näy, mutta tältä puolen näkyy taas tuo nuolet ristissä ja kruunu päällä ja yksi ööre. Jes, hyvin nousee kuparirahaa. Missähän ne kaikki hopeiset? No, jatketaan. Nyt en tiedä taas sanoa, huutaako kolikko, mutta idea jää vähän pieneksi. Jaa, no nyt se näyttää 90 kyllä jo. Nyt se näyttää kyllä jo 90, eli vois... Vois joku kolikko olla. Jossain tässä. Ei tuolla. Jep. Ei ollut kolikko. Jotain kuparipeltiä ilmeisesti. En tiedä mistä. No, ei mitään. Lyödään laukkuun ja jatketaan hommia. Nyt taas kyllä... Aika taas sanan hanska käteen.
nuuskahtaa meikäläisen nenään kolikolle, mutta... Ysi kakkonen ja niihelejääni. Siinä kikkareessa. Aha, tuolla näkyy reuna jo. Halkastaa se tosta. Siellähän se on. Ja järkyttävässä kunnossa. No, siitä näkyy toi neliö, missä on nuolet, eli taas 1700-luvun ööre. Neljäs tälle päivää. Näitä kyllä riittää. Missä on hopeiset? Edelleen hukassa. Voi voi, jatketaan. No niin, nyt ylty vesisäde niin pahaksi tuolla pellolla, että sieltä piti lähteä menemään, mutta tämän verran sieltä nyt tänäänkin aarteita löytyi. Tuossa on joku, olisiko kellossa tai jostakin työkoneessa tuommoinen rataspyörä. Vähän huonossa hapessa, puuttuu hampaata ja puuttuu itse asiassa puolet koko pyörästä. Mutta jostakin, en tiedä, olisiko kellosta. Vähän ehkä raju kello on, mutta voi olla jostakin työkoneestakin tietysti joku säätöpyörä. Tämä oli yksi nappi. Siinä ei juuri ole mitään erikoista. Yksi luoti. Näitä teräväkärkisiä luoteja on kanssa. Koko vaippa luoteja on jonkun verran löytynyt tuolta pelloista. En tiedä sitten, onko aikanaan ammuttu ihmisiä vai mitä, mutta paljon niitä siellä on. Sitten on yksi musketin kuula. Peruslöytöjä sekin. Yksi sormus. Kupari se on sormus, aika ohut. Ohut rinkula. Sormukset on aina kivoja löytöjä. Ne on aina mielenkiintoisia, kyllä. En tiedä, näitä on aika paljon jo löytynyt. Kymmenittäin noista pelloista näitä kuparirinkuloita. Sitten oli tää piipurassi. Tää on jännä. Tässä on tosi hieno patina tässä esineessä. Niin kuin näette. Tosi nätissä kunnossa. En tiedä mitä materiaalia mahtaa olla, mutta hienosti on säilynyt. Nätti on. Sitten oli kolikoita. Tuossa on tosi huonossa hapessa, mutta veikkaisin, että olisi 1600-lukulainen. Tämä 1600-luvun yksi kuudesosa ööre, mutta voi olla jotakin muutakin. On sen verran huonossa kunnossa, että en varmaksi uskalla luvata. Sitten oli 4 kappaletta 1700-luvun öörekolikoita. Osa oli vähän paremmassa kunnossa, mutta kaikista pystyy kumminkin tunnistamaan, että ne on noita 1700-luvun öörejä. Et sinänsä ihan positiivinen yllätys, kaikki oli tunnistettavissa. Sitten oli tämä yksi kopeekka, 1841. Tässä saadaanko sitten vähän paremmin tekstejä? Ei niitä oikeinkin saada paremmin näkyviä. Nätti kopeekka. Semmoset. Ei kuitenkaan löytynyt sitä hopeakolikkoa tälläkään kertaa. Vähän se ottaa näköjään taas aikaa, että löytyy seuraava. Ei ole nyt ihan hetkeen löytynyt hopearahoja, mutta ehkä ees kerralla. Kuka tietää? Eipä mitään. Pysykäähän kanavalla.